Hyvää huomenta. Kello on 11.04. Olen 4 minuuttia myöhässä. Tänään me lähdetään katsomaan Bennyki Bristoliin. Viimeksi kun Bennyki piti esiintyä Suomessa, niin tuli korona ja se keikka peruttiin. Ja nyt sitten tänä viikon niin me ollaan oltu Samin kanssa influenssassa. Samilla on kuume tiistaina. Ja eilen oli aika kuumeeton päivä. Törmäsin hissiin. Niin eilen oli aika kuumeeton päivä ja nyt olisi sitten vähän joutuu varovaisuutta nyt käyttämään, kun lähtee reissuun. Ei tule ehkä ihan niin railakas Bennyki, mitä me odotettiin. Bennykin lisäksi niin itsellä ainakin iso odotuksen kohde on Darren Styles, joka esiintyy myös tänään. Mutta mä menen nyt hakemaan apteekista meille vähän duaktia ja yskänlääkettä. Ja sitten me lähdetään kohti Lontoota ja edelleenkään ei hotellia eikä mitään sit Bristoliin, että tämä on vähän tämmönen. Keikka alkaa siis 8 tunnin päästä, että katsotaan mitä tästä seuraa. Uusi yritys. Mä kävin hakemassa kengät, koska kävin tuossa siis apteekista hakemassa meille yskänlääkettä, niin kuin puhuttiin flunssien vaivoihin, niin tajusin, että eihän näitten kenkien kanssa suflata, niin hain varmuuden vuoksi toiset kengät. Eli tää mun pikareissu Bristoliini venähtää nyt vähän isommaksi. Pojat ehti tulemaan hakemaan minua. Erkki on enää myöhässä. Sieltä hän saapuu. Missä sun matkatavarat? Tässä taskussa. Ja sitten meillä on muovipussille ne vaihtovaatteet. Sen takia kun mä varastin. Meillä on tänään matkareissussa Revin. Revin on syntymäpäivä tänään. Ei oo tänään. No melkein tänään. 25. päivä. Mikäs päivä tänään? 23. Okei, eli maanantaina, mutta me juhlitaan Repinin 18-vuotis syntymäpäiväjuhliin. Ja sit meillä on kuskina Sami Köngäs sai multa influenssan töistä, niin on ollut viikon kipeä. Ja tänään on ensimmäinen kuumeeton päivä. Joo, täytyy hyvä olla kuskin. Joo, täytyy toivoa, että jääkin semmos. Onneksi sulle ei tarvitse Bristoliin asti ajaa. Sit meillä on täällä Yuki Monster. Ja Erkki. Erkki tuli suoraan Paavan Nykin keikalta tähän. Ei tullut suoraan. Mutta Erkki oli siellä töissä. Paavan Nyki oli töissä. Mutta näin me lähdetään. Me käydään aika Saaralla ja sitten me mennään kentälle. Ja missä Saara asuu? Kentän vieressä. Juraa, hei, avatko Erkki lovi? Joko me nyt päästäis? Mulla on kaikki mitä ihminen tarvii reiveihin. Mulla on rennietä ja manssit. Ja Erkki. Niin, me vaan mentiin turvatarkastuksesta ilman, että mä heti kuvaan videopätkään. Erkki, mun ruotsalainen ystävä, niin on saanut uuden passin nyt vihdoin ja viimein. Ruotsin kansalaisuuden. Ja nyt me venäällään, katsotko nykyään Lontoa? Nykyään Lontoa ei ole kuullut EU. Niin, ei ole turhaa koulua käynyt. Niin tarkoittaa siis sitä, että me odotetaan mennä tuon non-Schengen alueelle. Tos, että se on hyvä, koska siellä on parempi lounge. Ystävämme Juki yrittää vielä automaatista sisään. Revi ja Samin on luovuttanut. Ei, Sami pääsi. Sami pääsi. Ja Jukikin pääsi. Oltikohan me vaan malttamattomia. Kiitos. Ylätetäänkö kaikki? Ylätetään. Mieti repilöitä, porukka pysyy niin. Sä oot nyt Juki erehtynyt. Me ei oo menossa JVG:n keikalle. Eikö? Ei. Ja mun toiset vaatteet siellä, kun mä näin täällä. Siellä vaan. Noni. Hyvä. Siis eli koneeseen nousu kortteja tarvitse lainkaan riittää passi. Hämmentävä. Matkustaa Erki, koska Erkilläkin on passi. Kaksi tuntia ja kaksi fiidiä mulle ja 4 pisseä Erkille myöhemmin. Sauttiin Lontooseen. Welcome to London to my friend. Kello on Yhdysvaltain aikaa. Kello on Britannian aikaa 14.50. Olemme 15 minuuttia etuajassa. Nyt me lähdetään etsimään meidän junaa. Meillä on sen aikaa junalippui eikä hotellia. Mutta kyllä tästä. Erkilläkin oli yksi työ, mikä piti hoitaa, sitä käy hoidettu, niin ehkä ne tästä. Mikä? Trains to London. Go. Trains to London. It's ready.
confused. Tässä just piti esitellä pojat, mikä tää nää väri on, mikä juna on. Mikä se väri oli? A British Racing Train. Hei, tossa on tyhjä. The special people only. The first class. Hei, Erkki, kuka toi tasarit Suomi? Kaara Patsari. Tommi. Mitä? Kato, Erkki, mä pystyn kuvaamaan itseäni linssin läpi, katsomaan itseäni tuolta. Nice. Nyt me lähdetään syömään. Totta, se on hyvä, että repin tunnustaa täälläkin väriä. No. Kaikki tietää, että minne tulee reenaamaan. The underground. Better now. Yes. Yes. Mulla on ehkä jotain meidän eläviä. Hello. My birthday. Hello. Oh. Is your birthday? What's your birthday? Where Who's on next? Been Greenfields before? No, I've never been in Greenfields.